Moro! Koskikeskuksen miestenpäivän kunniaksi tässä Munkoskari-jaksossa keskitytään miesten pukeutumiseen ja stylaukseen, autoihin, peleihin ja puhelimiin, tai oikeastaan puhelimien korjaukseen. Teeman mukaan täällä on paljon ohjelmaa, tarjouksia ja kampanjoita koko talossa. Ekaksi me mennään piipahtamaan GameStopilla. Tiesitkö muuten, että marraskuussa on käynnissä Movember, eli miesten viiksien kasvatuskuukausi? Sen tarkoituksena on kerätä tietoisuutta ja varoja miesten terveyden edistämiseksi. Se on lähtöisin Australiasta ja mistä muustakaan kuin puvihaasteesta. Morjesta Iikka, GameStopilta. Hei Iira. Moi! Hei, mikä täällä on puuki? Onko tullut jotain uusia pelejä liikkeeseen? No kyllähän siis aina tää joulun alusta on sellainen, että silloin aina pusketaan kaikki hittituotteet ulos, kun silloin on tietysti asiakkaat eniten pistää rahaa niihin tuotteisiin, niin se on tätä sesonkia. Ja tietysti tää Black Ops 3 on tällä hetkellä nyt tämän Call of Duty-sarjan uusin peli, mikä on tämmöiseksi todella hittibuumiksi noussut tässä vuosien mittaan. Se julkaistiin eilen tässä juuri. Ja sitten tietysti tossa on 3 päivän päästä tulossa pitkään odotettu Fallout 4, mikä on sitten taas edellinen osa on joku 8 vuotta sitten, ehkä ei ihan niin kauan aikaa, mutta kumminkin, että siellä on fanit joutunut pitkään venailemaan, niin sellaista on nyt tässä seuraavana. Niin, se on varmaan ihanaa, kun tulee pitkään odotettu ja sitten se tulee ulos. Mitä muuta tulee joulun alla vielä? No sit tässä on itse asiassa vielä, tästä ei löydy vielä kansia, mutta Star Wars Battlefrontia, mikä on nyt julkaistaan samoihin aikoihin tämän elokuvan kanssa. Niin joo. Niin se voi olla sitten kuuma kanssa. Se on sitten kanssa, joo. Nyt siinä on nämä isoimmat, mitä tässä nyt on. Joo. Mikä on sun oma lempipeli? Oma lempipeli? Vai onko yhtä? Kyllä se on aika hankala valita. Tää on kyllä tää Fallout-sarja, niin itsekin kyllä kuulun siihen joukkoon, joka venailee tätä uutta osaa. Niin katsotaan nyt, että miten sen kanssa käy. Super. Toivon mukaan se. Ja sitä saa sitten täältä? Joo. Jee. 3 päivän päästä. Hyvä. Ja sitten kun jakso tulee ulos, niin se on silloin jo ulkona. Todennäköisesti. Kyllä. Hei, kaikki pelailee ja täältä niitä saa. Moi! Moro! Me mennään nyt Brothersille, joka on miesten vaateliike tässä ensimmäisessä kerroksessa. Brothers on tunnettu laadukkaista vaatteistaan ja hyvästä palvelusta. Käydäänpä jututtamassa tyttöjä siellä sisällä. Morjesta Immi. Moikka. Hei, kiitos kun saatiin tulla käymään. Ei mitään, tervetuloa. Mikä tää teidän stylauspalvelu on? Eli meillä on tämmönen stylauspalvelu, jossa meille pystyy varaamaan aikaa ihan tulemalla tänne meidän myymälään tai soittamalla tai laittamalla mailia. Niin me varataan aika semmoinen tunnin verran ja sitten autetaan uudistamaan vaatekaappia. Tai sitten jos on vaikka joku tilaisuus tulossa, niin sinne sitten uutta luukkia. Upeeta. Autatte ja nopeutatte varmaan just sitä prosessia. Kyllä. Eli kaikki menee sitten kuin vettä vaan, kun me autetaan. Kuulostaa hyvältä. Hei, mitkä on tämän hetken trendit? Tällä hetkellä on tosi paljon kaikkea aika tummia sävyjä. Takit on hirveän tummia, niin niitä pystyy sitten piristämään vähän joillakin huiveilla, taskuliinoilla, pipoilla, jotka tuo vähän väriä sitten. Et esimerkiksi jos on tumma takki, siihen vähän värikkäämpää huivia vaan, tai jos on vähän joku tumma sinne neule vaikka, niin sinne alle joku värikäs kauluspaita vaikka. Hyvä idea. Tässä näkyy kauhean kivan värisiä taskuliinoja. Kyllä. Ja kauluspaidossakin on väriä. Mikä on teidän semmoinen suosituin tuote tai mitä teiltä tullaan hakemaan eniten? Kyllä meillä on noin meidän puvut. Okay. Meillä on täysvillaisia pukuja ihan juhlakäyttöön, mutta sitten on myös työpukuun soveltuvia. Että jos on vähän tekokuitua mukana, että kestää sitten ihan joka päivästä käyttöä. Että kyllä ne on ne meidän valtti. Just ne. Ja varmaan löytyy sitten sopiva puku ihan jokaiselle. Kyllä, että jos ei löydy, niin meillä on myös räätälipalvelu. Että me kyllä muokataan sitten, että jos on hihat vähän liian pitkät, niin kyllä niitä saa lyhennettyä että meidän kautta. on sitten ihan tip-top. Kyllä, ei tarvii muuta kuin tänne tulla, niin täältä sitten löytyy paketti. Ja ihanaa, mä kuulin, että teillä on kilpailu myöskin nyt sitten tähän jaksoon liittyen. Kyllä, eli meillä on palkintona semmoinen ihana tuotepaketti, missä on sitten myös mukana kraka tai mirri, että kummasta nyt tykkää. Okei, ja kilpailun nimi on se, että kommentoit tähän alle, että kumman sä valkkaisit, krakan vai mirri. Ja sitten osallistuu arvontaan. Ja kuulemma on aika huikea paketti tulossa, että kannattaa osallistua, eikö niin? Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten me sanotaan tietysti, että tervetuloa tänne shoppaileen ja stylauspalveluita käyttämään. Kyllä, varaamaan vaan aikaa meille. Niin. Tervetuloa Brothersille!
Moi! Puhelin rikki, näyttö sapaleena. Mitä mä teen? 3. kerroksessa toimii Fonum, jossa korjataan ne puhelimet ja vaihdetaan näytöt. Sinällänsä kätevää, että voit jättää puhelimen sinne huoltoon ja sit sillä välin käydä vaikka syömässä, shoppailemassa, parturissa, ihan mitä vaan. Täällähän riittää tekemistä. Käydään nyt tutustumassa vähän tuohon tekniikan maailmaan Fonumilla. Morjesta Saku! Moikka moikka! Hei, kiitos kun saatiin tulla ihmettelee. Ja mitä siellä nyt sitten tapahtuu? Tässä me just ihmetellään. Joo, tässä on tällä hetkellä Ville tekee meille 6 näytönvaihtoa, joka on ehkä suosituin korjaus tällä hetkellä tää meidän liikkeessä. Akun vaihtoja tulee myös hyvin paljon. Joo, kauanko tuossa menee sitten? Se on semmonen ehkä puolen tunnin homma tällä hetkellä. Niinkin nopea? Kyllä, se käy hyvin nopeasti ja siinä tulee sitten vuoden takuu myös sille vaihdetulle näytölle sitten, tai mikä osa onkin, niin joo, annetaan aina vuoden takuu, että se toimii normaalisti. Kauhea määrä pieniä muttereita. Kuinka monta jää aina yli? Ei niitä jää koskaan yhtään yli. Ne menee aina puhelimiin takaisin. Onko siellä joku tommonen magneettialusta, missä ne on? Joo, siinä on tommonen, me kun pudotaan näitä puhelimia, niin me laitetaan noin osat aina sitten tonne magneettipohjalle, että ne pysyy tallessa, että jos tää joku työkaveri vaikka koheltaa ja kaatuu pöytään päin, niin ne ei sitten lennä tuolla lattialla ympäri. Riehutteko te täällä? Kyllä välissä on aika tiukkaakin, mutta aika hyvä fiilis. Kyllä. Niin, kuulostaa, että teillä on kiva työpaikkameininki täällä. Kyllä. Niin. Te vaihdatte myöskin, tai korjaatte noita iPadeja. Kyllä. Eli meillä on niinku käytännössä samalla tavalla toimii toi näytönvaihtopädeihin kuin puhelimiin. Että se onnistuu, se on vähän pidempi projekti, että me varataan yleensä semmonen vähän reilu tunti aikaa siihen. Joo, mutta ei sen enempää sit kuitenkaan. Ei sen enempää kuitenkaan, asiakas saa samana päivänä takaisin sen aina, että se on ihan kiva juttu sekin. No teillä on sit suojakuoria, ettei pääse vahinko uudestaan tapahtumaan. Joo, me yleensä toivotaan ainakin, että noin suojaa, että meillä on tommoista kalvoa tuohon näytön päälle ja sitten on tommonen ihan perus suojakuori, missä on läppä, mihin saa esimerkiksi kortteja tai muuta vastaavaa. Joo, no se on oikein hyvä. Se on hyvä juttu, kyllä. Hei, kiitos Saku. Mennään juttelemaan vielä Sivan kanssa. Sillä taitaa olla arvonta meillä. Kiitos. Kiitos. Tässä mun kanssa on nyt Siva myymäläpäällikkö täältä. Moikka. Morjesta. Milloin te olette tullut Koskariin? Vähän ennen kesää muutettiin tähän ja hauskaa on ollut. Ihanaa, että tulitte. Te olette tosi tarvittuja. Ja hei, nyt sitten vähän tähän kilpailuunkin viitaten, niin teillä on sellainen. Elikkä meillä on tässä aamupäivän aikana vaihdettuja näyttöjä ämpärillinen, eli tarvitsisi arvata, kuinka monta rikkinäistä näyttöä mahtuu tähän meidän hienoon ämpäriin. Vaude. Ja palkinto on sitten mikä? Pääpalkinto on huikea 150 € lahjakortti Fonumiin. Sitten kaikkien osallistuneiden kesken arvotaan myös muutama lippis ja leffalippuja. Aikamoista. Kommentoi siis tähän videon alle Koskikeskuksen Facebook-sivulla, kuinka monta näyttöä veikkaat, että mahtuu tähän Fonumin ämpäriin. Ja voit voittaa sen 150 € lahjakortin tai näitä huikeita muita palkintoja. Arvonta suoritetaan 1.12. Tsemppii kaikille. Yes. Nyt nähdään, moi! Moi! Miesten päivä on sisältänyt paljon aktiviteetteja ja mielenkiintoisia vierailuja. Muista osallistua kilpailuihin, kommentoi ja tykkää ja tsemppiä arvontaan. Ne suoritetaan 1.12. Ensi kerralla sitten avataan joulu! Nähdään! Moi moi!